Iltaa ja hyvät naiset, herrat, tervetuloa tänne ravintola Kolaukseen ja Punttiklubin järjestävään voimailuiltaan. Meillä on täällä tänään noin 15 nostajaa ja kilpaillaan maastaverossa ja penkkipunnerruksessa. Tänään ei kuunnella mitään Jari Sillanpäätä, pannaan hevit soimaan ja nostellaan hirveitä rautoja. No niin. Koittakaa viihtyä, hyvä yleisö. Tässä voisin aluksi esitellä, että on meidän arvovaltaisen tuomariston. Tästä minusta katsottuna vasemmalla Timo Maunuksella, legendaarinen voimaelinä. Hyvät aplodit siinä. Keskellä myös lahjomaton kaveri Sami Kaipio. Voimannoston maailmanmestari muun muassa monikertainen. Täällä oikealla puolella Holsteiner. Kaukola Hannu. Pikku hiljaa aloitellaan. Eli kyseessä maasta veto. Meillä on muutama naisnostaja täällä mukana. Ja hyvinkin näyttää siltä, että tanko on valmiina täällä. Ei muuta kuin kuulutetaan lavalle ensimmäinen nostaja. Sanna Halenius. Tangossa on rautaa 145 kiloa. Kolmen tuomari ääni. Tuppas kertomaan sen seuraavan noston korotus tänne, tälle herrasmiehelle. Mitä se on? Rauta. Seuraavana lastataan tanku on 170 kiloa. Nostovuoro tulee Anniina Vaaranmaa. Sininen kakkuvalikas on uhkaa. Tanko valmis. Mate. Tanko on valmis. Hienoa, nosto on hyväksytty. Seuraavana tanko on 190 kiloa. 2.5. Nostovuoro on nousee lavalle. Marttala Jyrki. Punainen. Hyvä yleisö, jos ei teistä tuon enempää ääntä lähde, niin sieltä voitte käydä nauttimassa vähän ravintolan antimia tuolta. Sieltä saa nektaria tulla yllättävän nopeasti. Pääsee tunnelmaan. Punainen kymppi ja lukko. Tanko valmis. Tanko on valmiina. Alavuuden mies. Marttala Jyrki. Antakaa saplori. Hienoa! Nosto oli hyväksytty. Sitten meillä lastataan tankoon 210 kiloa. Mies tulee alavuudelta kautta Unkarista. Mies on Sasko Daniel. Noniin, Sasko! Tanko valmiin? Tanko valmiin.
Toinen kierros ja tangossa raudat kasvaa. Seuraavana nostovuorossa on Sanna Halenius ja se on 150 kiloa tangossa. 150 kiloa.
Kaikki nostoja. Kuinka paljon? 85 kiloa tanko. Tanko valmiina. Tanko valmiina. Niin. Tuon Annina nostama. Ja yleisö! Näin! Hieno! Anninasta voisi kertoa vähän enemmän tästä tuota niin... jos ei joku vielä ole lehdistä lukenut, niin Anniina kävi viime viikonloppuna tuolla Hämeenlinnassa maailman vahvin nainen kilpailussa. Ja tuli sieltä mukanansa hopeamitalin kanssa, eli mun mielestä aikamoinen aplodien arvoinen suoritus. Maailman vahvin nainen kisassa, kakkossia! Anniina Vaarama, hieno homma. Ja seuraava rauta. Varttala Jyrki! Täällä on tangos 200 kiloa! Tuo nyppäämään sen ylös! No nyppää! Sasko Daniel! Mikä rauta? 220 kiloa. Sininen 2,5. Tanko on valmiina. Antakaa Unkarin miehelle hirvittävät aplodit. Aneen äijä! Come on! Aneen! Yes! Nosto oli hyväksy. Pakoon ladataan 260 kiloa Markukselle. Elikkä Saarikalle siellä valmistautuu. 2,5 tässä lukko heka. Täällä on valmista. Onko valmista? Nyt Markus vähän meininkiä. Anna panna! Hei!
Juu! Hyvä Marki! Forssan miehelle talo ladataan 315 kilo. Tanko. Tanko valmis. Ja tanko on valmis. Näin ja myös. Nyt on yleensä kovat reudat, ei muuta kuin pikkuisen käsiä yhteen. Mikä elämää siellä? Toinen kierros on käytynä läpitte. Alkaa kolmannet nostot. Laitetaan tampu valmiiksi, annetaan pieni huilina. Vasti 3.20! Mikä seuraava rauta on? 160. Keltainen kakko. Tanko on meillä täällä valmiina. Tanko valmis. Sanna. Tekoja. Hääniuksen Sanna. No niin. 160 kiloa tosiaan. Kova rauta. Nyt penikiä siinä. Tästä oli hyväksytty. Täällä on Anninalle lähettävä maaginen 200 kiloa nyt tanko. Ja yleisö, vähän mukaan tää homma. Nina! That's what I'm talking about! Yes! Nosto oli hyväksytty. Seuraava. Jokainen kaksi.
Valmista! Tanko on täällä odottamassa nyt Marttalle Jyrkkiä. Todin alamuuden mies! Topo kiinni siihen! Meininkiä nyt! Tanko on valmiina. Unkarin mies! Sasko! No niin, vetoja sitten. Joo, joo. No niin, ei! Vedä, vedä! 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 Hyvä! Tanko on valmiina, Markus. Come on! Nyt on kyllä miehelle pikkuisen aplodeja. Kunnon kannustus päälle! Hyvä yleisö, täällä ladataan tankoon nyt 320 kiloa. Nyt viimeistään luulis kuuluvan teistä jotakin ääntäkin. Tanko on valmiina. Hakalan Teemu, Forssasta. No niin Teemu, anna mennä, no niin! No niin, mittari mato!